Euroopan neuvoston joululauludirektiivit on lyöty lukkoon Brysselissä. Joululaulujen esittämistä pyritään rajoittamaan siten, että yleinen joululaulubuumi alkaisi vasta 12. joulukuuta kello 24 ja alkuun saisi esittää vain yhtä kansallista joululaulua. Suomen joulusesongin aloituslauluksi on valittu On hanget korkeat nietokset. Uusia lauluja saa julkiseen ohjelmistoon lisätä 2 laulua vuorokaudessa. Suomalaisena asiantuntijana Brysselissä kuultiin edustaja Jyrki Otilaa, jolla oli koko neuvottelujen ajan suora puhelinyhteys Kalervo Kummolaan. Vuosittain saa kussakin jäsenmaassa julkaista vain 2 uutta joululaulua, jotka hyväksytään Brysselissä. Jukka Kuoppamäki on jo lähettänyt direktiiville 38 uutta laulua Suomea ja 23 Saksaa varten. Ja sitten sää. Maatamme lähes... Mahotonta meininkiä. Niin, en muista, koska olisi ollut tällainen tuuli. Mahotonta meininkiä. Niin, toivottavasti sää paranee huomiseksi. Seikka on saletti. Säkin tuoneen, mä luulen, että laulun.